No niin, eli hyvät naiset ja herrat siellä toisella puolella ruutuja, niin nyt ollaan vittu tässä näin uudella generationilla näköjään. Täällähän on vittu Internet Exploder oikein, voi jumalauta. Täällä on vaikka mitä shittiä tällä, mutta mehän ei näistä muusta paskasta välitetä, sillä mehän käytetään tätä konsolia, mihin konsolit ylipäätänsä alun perin keksitty, eli pelaamiseen, eli mitäs pelejä me pelattaisiin, kun tää on tää uusi sukupolvi, kaikkea hyvää. Xbox One Edition. Well, why the hell not? Katotaas. Oi jumala, sehän näyttää ihan vitu hyvältä. Katotaan, mitä tästä tulee. Mitä vittua? Joo. Ei me sit näköjään vielä pelatakaan, koska nimenomaan uuden sukupolven konsolit. Jos pidän ostaa saatana PS4, voi perkele. Katsotaan, onko Facebookissa jotain jännä. Muistakaa käydä katsomassa Suomen pelaamista uusimmat Facebook-päivitykset. Eikö se nyt vieläkään? No niin, valmiina aloittamaan. Siis mitä vittua, onko tää suomeksi? Ei se ollut suomeksi se edellinen vittu edistystä, vai onko? No niin. 6 puuta, ehee. Saa vittu nähdä nää kaikki suomeksi. Jee. Vittu, mitenkäs tässä craftettiinkään? Joo. Aha. Voihan vittu, tässä näkee saa ihan kiokaisessa vittu atsementi. Oho, jumalauta. Ei, vittu. Ei! Vittu Next Generation. Mene takaisin sinne peliin. Sitten se... Siis... Mä haluaisin pelata tätä. Kiitos. No voi vittu! Noi. Pudottaa kuollessaan nahkaa. Mä haluan sun nahaa. Mä haluan tehdä itselleni sohvan tänne näin. Musta tuntuu, että tää nyrkit on vittu tehokkaampi kuin tää saatanan puumiakka. Ujuma hiakkaa. Ihme, ettei tullut achievementtia. Voisikin viedä tuonne ja rakentaa sinne joku hieno hiakkamaja ja asua siellä koko loppuelämäni. 5/5. Ei vittu! Mistä sä tulit? Jumalauta! Miksi mä sanon achievementtia? Vittu, creeperi tuli saatana. Mistä me pitäis tietää, kun näin noobina täällä, että mikä helvetti äsken siinä räjähti. Perkele, mitä sinäkin siinä tuli? Nyt te kylykset tänne. Oh yeah! Itse asiassa sai helvetin hyvin, että voisin rakentaa tähän näin puumajan. Itse asiassa tähän näyttää paljon paremmalta. Itse asiassa tässä on pidempi tämä kantama tuonne horisonttiin. Johtuu varmaan siitä, että tässä on vähän isommat tehot kuin tuossa 360-sessä. Nyt siellä PC-elitistit huutaa. PC on... PC:ssä se vittu saat säädetty sillä, että se näkyy 3 kilossa päähän ja hienon näköinen kuu. Mutta meitä ei nyt kiinnosta, me pelataan nyt konsolilla, koska peli-PC:tä ei ole tällä hetkellä vielä rakennettu. Ei vielä onnistuttu dyykkaamaan niitä oikeita osia vielä tuolta gigantin roskiksesta. Mutta sitten kun se päivä koittaa, niin sitten ehkä pelataan Minecraftia koneella. Itse asiassa pitäisikö mun craftata itselleen sänky tässä välissä? Saatas aika kulumaa nopeammin. Vai puuttuuko multa vittu johonkin hiakka? Eikö siis vittu nää kivet on ainoa, mikä tästä puuttuu, sillä eihän sänky ole mitään ilman niinku tollasia kivenmurikoita, vai mitkäs ne onkaan tässä näin? Kvartsikuutioita, vai mitä nuo tarvitaan siihen? Vittu ei kiinnosta. Tiedättekö muuten mitä? Miten me saadaan niinku yöt menemään vielä sutjekammin eteenpäin? Tiedätkö kukaan siellä yleisön puolella? Mehän vittu biletetään, kuin ei huomista olisi tulossakaan, että jee. Yeah. Uuden sukupolven vittu Minecraft, jee. Yeah. Vittu arvatteko missä ollaan? Ette varmaan ikinä keksi, mikä tää on vittu, mihin reikään me ollaan menty. Se oli vittu meidän oma vittu haaraväli, jee. Yeah. Ja biletys jatkuu. Vittu kun näissä öissä kestää niin saatanasti. Vittu emmeeksi jäädä venaa tänne, kun luona kuole heti kun menee tässä näin alas. Voisi itse rakentaa tänne näin tikkaat, niin mä pääsisin ylös. Meniks tossa joku muu kuin eläin? En muuta uskalla mennä tonne alas. Eikö tosta joku Mondage editoutu?